No niin, olimme tässä Apilarystäkän sekakerralla pitkästä aikaa ajamassa radalla vähän vetoja ja oli tarkoitus testata hevosen mieltä ja vauhtia ja hevonen toimi moitteettomasti ok. Se pelaa tällä hetkellä, kun sillä on pääaisa, niin ihan ok ja eikä mutkittele. Ja vauhdit näytti olevan semmoista 50 vauhtia, että Ruskakanso edetty hyvin varovasti, sen takia on luonne ollut oma osuus. Ja mä luulen, että kaikki jos näkee kuvia tästä, tää on tällä hetkellä varmaan 3-4 senttiä takakorkeutta. Se on vaan semmoinen asia, että meidän on edettävä sen homman kanssa, että ehkä se jää jonkun verran takakorkeaksi tulevaisuudessakin. Monet huippuhevoset on takakorkeita, siellä on potkua takana sitten, mutta nyt pitää olla varovainen, ettei se vaivaudu tuon takakorkeuden takia. Mä uskoisin, että näillä suunnitelmilla, jos mennään, niin me ollaan kesäkuussa Tartissa tää hevosen kanssa. Se olisi semmoinen tarkoitus. Ja silloin kun päästäisiin alle 40 ja sitten joka kuukausi muutama sekunti pois, niin tultaisiin aika hyvässä mallissa syys-lokakuussa. Että tällä tavalla olisi tarkoitus edetä.